Minkälaista sulla itselle on vapaa-ajan ja työelämän yhdistäminen? Onko sulla tarpeeksi aikaa rauhoittua? No, ehkä pitää olla rehellinen ja sanoa, että liian vähän sitä on. Tämä työ ja varsinkin nyt ehkä kaikki ne uudistuksineen, mitä tässä on menossa, niin tuntuu, että sitä aikaa vaan menee työssä aika paljon. Ja sitten kun tähän lappilaiseen todellisuuteen kuuluu tuo kansainvälisyys ja reissaaminen, niin reissujakin on aika paljon. Kyllä mä sanoisin näin, että jos mulla olisi enemmän aikaa olla täällä kannonnokassa tai lasten kanssa, niin kyllä mä varmaan vähän onnellisempikin olisin. Niin. Onko sulla välillä huono omatunto siitä, että kotona et ole tarpeeksi? On. Kyllä se, eihän sitä reissulla huomaa, mutta aina kun kotiin tulee ja lapset tulee halaamaan, niin kyllä sen silloin huomaa, että jotain on menettänyt niitä päiviä ja muita. Että se on tietysti varjopuoli tässä työssä. Mm. Miten niinä hetkinä, kun sä oot maailmalla ja ehkä koti-ikäväkin joskus iskee? Iskeekö? Iskee, joo. Kyllä se iskee. Mihin se iskee? Mikä se koti on? Iskeekö se ikävä nimenomaan siihen ihan omaan kotiin, niin siihen perheeseen, vai onko se enemmän niin kuin, onko se kotiseutu vai? Ei kun ihmisiin, totta kai. Totta kai, kyllä se on ikävä on jotenkin sellainen, se on vain semmoinen kaipuu olla jonkun seurassa, jonkun itselleen tärkeän ihmisen seurassa. Niin. Moi! Mahtavaa, että sä olit Jiasen matkassa meidän kanssa. Me ollaan tehty tätä huikealla lappilaisella porukalla ja meistä olisi todella hienoa, jos sä voisit jakaa tätä ja muita sisältöjä sun ystäville ja sosiaalisessa mediassa eteenpäin. Viedään yhdessä Jiasella Lappi maailman kartalle.